No niin, hyvää iltaa katsojille. Se on Klapa täällä jälleen. Jos ääni kuulostaa oudolle, niin syyttäkää mikkiä. Se sekoosi tuossa aikaisemmin. En tiedä mikä tuli, mutta nyt lähdetään pelaamaan jotain karttaa. Otetaan Europe. Koska meikällä se vahvuus omasta mielestä on Eurooppa, niin mennään Eurooppa-karttaan ja otetaan ihan perinteinen Europe. Tätä ei olisi ikinä pelannut. Ei se okei. Mielenkiintoinen. Tässä on tavoite saa vaikka 20 000, nyt laitetaan tuo aika, teetään tuo aika siis tuohon 320. No niin, ensimmäinen kohta. Villa Lolitoa. Meillä on vuoristoa taustalla. Ja kuivaa, okei. Okay. Nyt löytään niinku, mä en tiedä mitä nuo on. Näyttää omelle, mutta en usko, että jotain, mitä lie persikoita tai jotain. Sitten on Palmua. Okei, että sä voin päältä olla Etelä-Euroopassa. Toki vaan jotain Espanjaa, niin sitä en tiedä. Joo, ihan ihme kieltä. Tai ihme merkintöjä enemmänkin. Ei ole ihan helppo kohta alkuun. Onko tässä autossa EU-lätkää? On hyvä homma. Eli EU-maa on tämä. Mutta mä kaikki EU-maita edes muista. Jos nyt totta puhuttaa, niitä kaikkia ei kyllä mitenkään tiedä, että mikä Euroopan siellä on ja mikä ei. Jos on tuo kyltti. Nyt se on sitten tyhjä. Lah, kuuluu se vitaa. Okei, kuulostaa jotenkin Espanjalle, en tiedä minkä takia. Sit rikosla, pass. Jälleen se on tässä niin kirjoitettu, mutta sitten tuosta kohdasta on tyhjä. Tämä on vaikea, koska täältä ei ole mitään hirveästi oikeastaan kuin tämmöistä maaseutua. Nyt tulee joku tämmöisen tehtaan tai firman pihalle. Tämä on tämmöinen tekoallas. Jotenkin mä liittyn näiden tarhojen kasteluun veikkasi jollain tavalla. Mä nyt sanoisin Espanja, mä en tiedä miksi tämä on vaikka Turkki olla, mutta nyt näillä vihjellä niin mennään Espanjaan. Tämä nyt voi olla, että menee tosi pieleen, mutta no ei se ollut, se oli hyvää. Läiski Espanjassa ne oikealle puolellekin, tuli tosi hyvää. Seuraava kohta. Nyt näyttää enemmänkin sitten tämmöiselle Keski-Euroopalle enemmän, tai jopa Suomikki voisi olla, mutta tuski on. On niinku sinivalkoista. Ei oo kuitenkaan Suomen lippu. Eli 6 puuta löytyy. Mä oon tämmöstä Suomi-tyyppistä luontoa, mutta mä oon varmaan jotain niinku Itävalta, Sveitsi. Ehkä. Enpä en oo kyllä nyt ihan varma. Mä voin tämä Suomikki olla kyllä tai Ruotsi. On kyllä niin korkeita tasoeroja, että alkaa karistaa se siitä. Joo, ei ole Suomi eikä Ruotsi. Hornipole. No. Joku lampi täällä nyt on. Mennäänpä tänne päin. Ja sitten se tärkeä on, kun se EU-lätkä löytyy. On joku tämmönen niinku, tää voi olla joku Puola. Hitko, että ei kieltä lue enempää. Osa talosta on hyvässä kunnossa, osa vaan huonommassa kunnossa. Joku muistomerkki tai sen tyyppinen. Joo, tämä on joku Puola, mutta nimet kyllä nyt kertoo. Nekkiä löytyy, Snitsnekkiä, Seosnikkiä, joo. Tämä on joku Puolan maaseutu. Mutta jos halutaan joku kyltti löytää, täällähän on kyltti, Svetla. Ei se nyt kyllä välttämättä täsmää sinne. Ihlava. Ihlava on tuolla Tšekissä. Koska
Minusta se niminen joukko on kuin kihlava jääkiekossa. Jos nyt niinku tarkkoja ollaan. Mä kaikki nämä Slinit, Olomukit on kaikki jäkisjoukkojen nimiä. Pardubis on jäkisjoukkoja. Seske Budjevis, Budejovis on myös joukkojen nimi. Karlovo on joukkojen nimi. Liberekki on jengin nimi. Jääkiekko sitten pitäisi vaan löytää täältä. Minusta Jihla vaan niinku just pelaa jossain niinku tokaa liigassa. Nyt on sataan varma, että tuo Jihla vaan on jääkiekkojoukkue. Nyt pitäisi vaan niinku löytää, missä se täällä on. Se ei ole mikään iso kaupunki varmaan. Ja voisi olla jotain yleistä tämmöistä kieltä, että se sitten ei sitten olekaan. Että voi olla semmoinen ansa kyllä. Meillä loppuu nyt aika. Aika loppuu valitettavasti nytten. Veikataan jonnekin tänne. Meidän on pakko veikata. Kyllä se tsekkiä nyt oli. Tätä löytyy. Miksi mä etsin sitä Jihlavaa, kun ei sitä ole. Eihän se tuo Jihlavaa voi tuolle, tuo paikka edes. Meni vähän lankaa, mutta jos et sä lähellä, se varmaan on kuitenkin. Mutta joo, hyvä. Se oli hyvä. Sitten kolmas kohta. Siinä on taas EU-lätkät. Löytyy niinku tasoeroja. Tämä on tosi kiva tämä EU-kartta. Täällä on kyllä tosi paljon niinku noita eroja. Tätä myös varmaan vaikea löytää mitään. Vihjettää. Ihmistä kävelee tällä keskellä, ei mitään, joo. Siis joku tuo, tämä on meidän pakko niin kertoa jotain, meidän Euroopan unioni, joo. Rummo. Anul. Eikö se ole mukaan mitään osoitetta? Enkä mä tajua sitä, popeesti. Komuna. Ja niin kuin vaakunakki. Tätä on selata, niin mitä niin tätä spottaa niin tunnettua paikkaa. Spirinul. Vähän ihme tuo numerokki tuossa. Mikä se on joku laskuyhdistelmä? Niin kuin, se on niin tuommoinen niin arvotus kaikille. Pod. Peste. Joo, nyt tuo ei käy mulle mitään valitettavasti. En tuon perusteella tajua yhtään mitään. Täällä on joku tämmöinen isompi tie. Täällä ihan muuttuu tyyliin kaikki. Tämä on niin kuin popeesti 155 on tieke. Että kaikki olisi nyt valmiina, kun olisi vain enemmän aikaa. Nyt pitää mekään lähteä tänne, onko se nyt ehtimään äkkiä. Onko täällä 155 tietä. Esimerkiksi Itävallassa. 105, kun mä epäilen, että mä oon Itävaltaa, mutta 156. 161. Tosi lähellä ollaan kyllä tässä. 153. Ei, miksi se on niin oikeasti yhden numeron päässä, että ei tajuuttaisi tai niin löydettäisi ratkaisua. Ei vaan nyt osu silmään. Mä oon 146 täällä. Mä käsin kasin menneenä kyllä. Palata itse me tänne. Ei, nyt mentiin lankkaa. Oltiin Romaaniassa, okei. Okay. Joo, ansaan mentiin. Tai niinku tavallaan tuli panikko aika loppu, mutta ihan ok. Se löytyy energia und Pakerveltti. Almrausch. SDP, joku paikallinen. Nachhorn, joku Saksa on. Joku peillekin, mutta nyt en niinku osaa sanoa, mutta ehkä on, ehkä ei. Lösch. Voi olla joku Itävaltakin taas. Just niinku tämmöiset maisemat on vähän
vaikeita, kun moni maa niin täsmää tuossa lähellä tähän. Täällä on joku kyltti nyt. Birkfeldi, Feissi. No ei kyllä kerro mulle mitään nuo. Hartbergki, Feissi, ei vaan kerro mitään. Itävaltaa voisin veikata kyllä. Hetkinen. Oliko tuo niminen paikassa kyltissä? Ei. Mä niinku kuulostaa samana, kun täällä on tommosia Zetalla päättyviä. Grassia. Finchit ja kaikki. Laitetaan tänne ylös. Oltiin me oikeassa maassa. Eikä miten mä... Se oli alhaalla, okei. Okay. Hyvä veikkaus, hyvä veikkaus. Sitten viimeinen kohta. Tuolla jossa tosi pitkällä suoralla täällä on kylttejä, niin saamaristi. Jaa. Nyt sitten on periaatteessa ehkä helppo. Kieli on Venäjän tyyppistä, mutta niitä maita, ei Euroopassa ole tavallaan niin. Onko vähän sitten Bulgaria? Ei saa kyltästä mitään selvää, niin tämä on joku, tämä on pakko olla joku Bulgaria. Aika nyt varmaan, osa kyllä muutakin täällä samantapaisia maita. Mä nyt veikkaan itsemme tänne, koska niinku, mennäänpä tuonne vielä. Tälläkin on mä kyltti on samanlainen, en sitä ymmärrä mitään, joo. Tällä nyt näet, että kieli on samanlaista. Usko, että tällaista täällä. Tietenkin voin olla väärässäkin, joo, mutta eikö oltiin sitten Venäjällä? Miksi nyt laskee Venäjän niin tälle Eurooppa-mappiin näin vahvasti, en ymmärrä. Venäjä on joo Euroopassa, mutta on se myös Aasiassa. Niin vähän silleen tyhmä, että se nyt on Venäjä laskee tähän mappiin. Mä ajattelin, että nyt ei niin kuin se Venäjä ollenkaan ole. Mä oikeasti. Se oli sitten siinä. Harmittaa tuota vikaa kohta, kun se oli niin Venäjä kuitenkin laitettu. Mitä olisi halunnut, että se on niinku, tai olet, että se on niinku ilman Venäjää, mutta ei voi mitään. Kiitoksia kaikille ja palauttaa taas. Se on hei hei.